No niin, nyt onko taustat kunnossa? On. Ai, ai! No, tässä on ainakin näiden asynkronisten kokemusten kautta epäilemättä noudatettu ainakin ideatasolla näitä kvanttifysiikan kenttiä ja tietenkin otettu huomioon nämä uudet induktiiviset menetelmät ja sitten vielä... Vielä. Riittävän tärähtäneen näköinen. Vielä pitää sua hiuksia. Lakka jo hiukset kastuu tässä hommassa. Tukka merkännyy piehä. Pitää kohta piirtää hiukset piehä. On se hullu homma taas tämä. Mutta hauskaa silti. Jaha, no niin, kokeillaan tästä. Joo. Tässä on vähän näiden asynkronisten kokemusten kautta ainakin ideatasolla epäilemättä noudattanut näitä laajentuvia kvanttifysiikan kenttiä sekä näitä uusia induktiivisia menetelmiä. Tässä tarvitsisi vain enää määrittää sen todennäköisen massan vaikutus tuohon orbitaalisten objektien inklinaation kulmiin ja verrattava sitten anomaalisten apoapsisten kronologisia varianssia keskenään. Joo, ja sitten tietenkin otettava huomioon nämä periapsisten paraboloituminen eksentrisissä ellipseissä. Joo, niin se vaan on. Joo, ei joo, tietenkään ei sovi unohtaa näitä kotikäytössä maineita, niitä näitä plug and play teknologioita. Ne voi kuule aiheuttaa hyvästi, hyvin paljon huolestuneisuutta ja suurpiirteisyyttä. Runsain määrin oikeastaan, sekä tietenkin rauhattomuutta, niin kuin minä välillä olen. Ja ne tulee totta kai jossain vaiheessa ihan yllättävän toimivuudella selvittää samalla reaktiota tämänhetkisen tilanteen suhteen. Ymmärsittekö täydellisesti kaiken, mitä sanoin? Onko hiukset tarpeeksi sekaisin? Oh, onhan ne aina vähän sekaisin. Niin kuin minäkin. No ei, kun siis niin sekä tietenkin otettava huomioon. Ei oo hyvä. Niin sekä tietenkin otettava huomioon periapsisten paraboloituminen eksentrisissä ellipseissä. Nyt se on kiinni. Ja pyssy. En tiedä. Aika hyvä, mutta en tiedä. Kyllä sylki lentää ja puhetta kuuluu ja kaikenlaista puppuasta tullut puhuttu. Mutta kyllä se saadaan toimimaan jossain vaiheessa. En jaksa ennen. Tää hullun miehen rooli on niin... hullun tieheiden miehen rooli on niin uuvuttava. Minä lyön hanskat tiskiin ja... lopetan nää hommat tältä päivältä.